Oikein hyvää aamupäivää kaikille. Täällä Miika PS4 ja Sähly. Eikä kun tuo Miika FBI Soro 95 täällä. Hyvää aamupäivää kaikille. Mites kaikilla kulkee tänään? Tänään olisi pelipäivä. Pelikans vastaan Jukurit. Pelikans on ollut meille hankala vastustaja tässä nyt lähiviikkoina. Ollaan hävitty jatkoajalla 4-5. Ja sitten Lahdessa ollaan oltu niskan päällä. Mutta se, ne ottelut on jo mennyttä. Nyt keskitytään tähän peliin. Tänään on sitten aika mielenkiintoinen peli tulossa, koska meillä on nyt 3 ottelun voittoputki menossa. Voitettiin Kärpät, Sport eilen, niin nyt olisi mahdollisuus tänään voittaa peli kanssa Lahdessa ensimmäistä kertaa tällä kaudella. Mutta veikkaanpa, että tänään tulee olemaan tiukka peli. Joo. Jos jotain kysymyksiä herää pelikansista ja meistä, niin kommentoikaa toki sinne kommenttikenttään, jos tulee jotain kysymyksiä. Jos ihmettelette, miksi mun Kaima ei pelaa meillä. Hän pelaa pelikansissa tällä hetkellä. Ja pysyvästi. Tällä kaudella. Harmi sinänsä, että emme näe nyt tämän koronan takia ihan liveen. Se olisi ollut hauskaa nähdä, mutta pelaajien kanssa ei voi nähdä mitenkään, eikä fanitapaamisia voida järjestää. Mutta ehkä sitten ensi kaudella yritetään paremmalla onnella sitten päästä hallille, jos ensi viikolla emme pääse, niin sitten Itä-Suomen hallitus sanoo, että ei voi mennä, niin sitten ei voi mennä. Vähän mielenkiintoinen juttu. Mutta jos jotain kysymyksiä herää, niin voitte kommentoida. Tässä oli video tällä kertaa. Se olisi seuraavan kertaan. Morjens! Ja älkää unohtako tilata minun kanavaani. Tilatkaa se ja muistakaa kommentoida tähän videoon. Kiitos kun olette tilanneet. Ei muuta kuin hyvää ja mukavaa pelipäivän jatkoa. Moi moi!